Mulla oli pakko ostaa tää Fortnite Crew paketti ja tää näyttää ihan sika siistiä tää skini, tää Galaxia skini näyttää ihan sika siistiä. Me saatiin myös backblingi, mikä näyttää myös aika hienolta. Me saatiin myös tällainen Cosmic Lama Korni ja sitten 1000 V-buksia. Plus totta kai me saatiin myös battepussi tämän lisäksi. Yes sir, tää on ihan sika kova hei. Muista käydä tsekkaa, jos on dokke tässä item shopissa. Mä tulen arvomaan lisää battepasseja tämän viikon aikana, joten saat olla mistä niitä. Piste peili päälle, siru off, linest on line, keili päälle. Jos sormet liittuu jo itekseen, killer masa tuli tänään, meillä on tänään. Hei, joka päivä tulee muuten uusi video, niin älä missaa niitä. Käy tsekkaa itse shopissa jonkun tässä koodi, mutta joo. Aloitellaan tää video silleen, että antakaa mulle tyhjentää tää mesta, sit mä tuun kertomaan ja näyttämään teille kaikki uudistukset, mitä sä et varmastikaan tiennyt vielä. Tossa on muuten yksi uudistus. Tossa on mulla tollanen botti, jolta saa myyttisiä aseita, jolta sä voit saada myös tollisen bountin tavallaan. Meillä on AR-kin tässä, mä en tiedä, että meillä on AR, bro. Tässä vaiheessa sä voit laittaa rohkeasti likeputouksen pystyyn, rakkaat katsojat. Mulla on bounty. Okei, tossa ylhäällä nyt mun yläpuolella näkyy, että you are being targeted, joka tarkoittaa sitä, että joku on ottanut mulle bountit. Mä tapoin sen. Mä tapoin sen, joka yritti bounttaa mun äijät. Ja mä sain siitä 58. Okei, tää Lexa. Näitä tällaisia botteja löytyy ympäri mappia. Ja miten näitä saa, niin näitä saa erilaisia juttuja, kuten tältä voit saada Storm Scout-aseen ja tän Exotic Rarity. Eli tää on vähän niinku parempi kuin myyttinen, mutta tää maksaa 1225 kultaa. Tai barssia. Sitten tässä on jotain muutakin elimien, että odotetaan tällä, niin sitä hyöksyä. Eli nyt voitiin sen bountin silleen. Ja tässä nähdään, että tässä on tällä alueella se äijä, kenet me pitää tappaa. Ja jos me tapataan tää äijä, me saadaan siitä 70 kultaa äijät. Antakaa mun nopea tappaa nopea jengi täällä päin. Mä en tee missä yhtään tää ei ole. Onko se tossa? Onko toi botti muuten? Mä en tiedä tossa jotain botteja vai onko toi se kenet mun pitää hunttaa tällä hetkellä? Mä en tiedä yhtään kuka toi on. Rakkaat katsojat maltti. Tuli tällainen viisikin tähän muuten. Mä en tiedä nyt sitäkään, että on mahdollista. Tossa on äijä. Mä en tiedä tossa jotain botteja. What? Mä en legit tiedä täällä botteja, mutta he ainakin sitäkin me tiedettiin nyt tai... Sitten... Oh my god, noin pura muuten kovaa. Sitäkään me ainakin nyt tajuttiin, että tässä on botteja. Mulla on monta äijää täällä. Mihin toi yks meni? Ai et nää butit on tosi kovii, what? Okei, mua pelottaa tätä aika paljon. Jees, ai niin se oli mun bounty muuten. Mä saan tapettua sen. Mulla on 128 kultaa, mut musta tuntuu että näitä pystyy myös, aa joo kato. Elikkä jos sä pystyt tietää, jos sä pelaat, okei mulla on äijät pelottaa mua ihan sikana. Vedatkaa, tää musiikki on aika kova tällä hetkellä. Okei, mä saan kultaa siitä, niin kiitos, kiitos. Katso näin, jää. Moro. Sun pitää käyttää erottomasti tätä asetta, mieluummin jos haluat popata. Okei, me mennään tosta pois. Tää oli Hunter's Haven. Tää on ihan viitalon kova mesta, mutta mä tykkäsin tuosta. Mä kiinnostan vähän, mitkä noin botit oli, sitä mä en tiennyt. Mutta ainakin se, sekin, että saatiin selville, että täällä on tollasia botteja, nice. Mutta tässä vaiheessa, kun me selvittiin tuosta elossa, niin näitte, että tollasia juttuja on olemassa tollasia niinku henkilöitä, jotka on sulle bounteja, joilta sä voit ostaa myös myyttisiä, eksoottisia aseita. Niitä on ympäri mappia, esim. Täällä on John Wick. Niinku vanha, kun on John Wick on tuolla noin. Tuu haastaa, big boy. Okei, bro, meikö mennä kyllä poispäin. 30 äijää. Areenassa muuten mä oon tällä hetkellä, koska bro, kuka nyt pelaa muuta kuin areenaa, varsinkin alkuseasonissa. Kun pääsin tuosta kahauksesta pois, niin mä voin kertoa vähän teille enemmän näitä faktoja. Mä luulin, että AR oli lähtenyt kokonaan pois pelistä, kun mulla tuli viime pelissä koko ajan AK-ta. Tai viime videossa. Mut näköjään niinku meillä on muutakin juttuja. Tai meillä on niinku normi AR-kin. Se on hyvä lisäys. Ei ihana, että meillä on normi AR-kin AK:n lisäksi. Mutta ainakin valitettavasti pumppu on lähtenyt pois, niin se on vähän huonompi juttu sitten. Mistä toi? Ampuuks toi vieläkin tuolta, bro? Chillaa, bro. No niin, tultiin takas tänne niinku Slurpee-pään. Slurpee on vieläkin mestoille, mutta täällä on bro Flash Factory. Mä en nyt tuu kertomaan teille tietenkään mitä, että mitä kaikki uudistuksia mapissa on, vaan mä tuun kertomaan kaikkia faktoja. Esimerkiksi, että kalastamalla sä voit saada riftin itsellesi. Tämän päivityksen season 5 tuli 3 vai 4 eri kalaa, josta yksi on riftiflopperi. Eli to toimii samalla tavalla kuin oli ennen vaan Rift to Go, niin sä kalastat sen, sä voit riftata sen ja niitä pystyy stäkkää kaksi kappaletta yhteen niinku lokerikkoon. Mennään kokeilemaan tuonne Slurpiin, jos me... Joo, okei, tää voi aimottaa jo. Mulla ei ammo enää ARS, nice. Gotta go! Gotta go! Jos mun ARS ammoa, niin oisin kyllä antanut sulle ammoa ja armoja ja kaikkea namia, mitä voi antaa.
Mutta valitettavasti mulla ei ole mitään, mitä mä voisin antaa sulle. No niin, siitä vähän damage, jotta sä voit vähän niinku chillata. Anna mulle AR tästä, please. Anna mulle AR tästä. Nice, ihanaa, kiitos. Onks tää äijä legit tulos tänne? Bro, tuu tänne, mä annan sulle. Yes! Bambi sä oot, bro, aina tuu pelin leikin munkaan enää. Nyt kokeillaan, meidän pitää kalastaa nyt niitä riftikaloja. Tai meillä tuli myös peliin riftikalan lisäksi Zero Point kala. Mä en tiedä mitä se oikein tekee, mutta vähän niinku toimii varmaan samalla tavalla kuin noi meidän aikaisemmat hop-flop-rikalat ja tällaiset namit, tiiäksä. Niin kokeillaan nyt meidän onne, bro. Saadaanko ykkösellä muuten tollanen kala? Kokeillaan. On just erittäin kova saada ykkösellä, bro, tollanen riftikala, niin pääsee pois täältä myös. Come on, man. Onko muuten vedet lähtenyt pois? Me saatiin ekalla riftikala chatti! Okei! Okei! Tää on se, että se iso linkki putoo ukseen, rakkaat katsojat, jos sä pistät itse Doctor Scoren, niin saat ykkösellä bro riftikala. Mä en muuten, tää oli mun eka kala tällä seasonilla, mä saan riftikalan. Okei, elikkä ne ei oo niin niinku rareja, elikkä ne ei oo niin sellaisia niinku harvinaisia kaloja, kuten huomaat, tai mulla on vaan niin hyvä tuuri. Mut täälläkin pitäisi olla muuten tommonen yksi tollanen niinku botti tai kauppias. Jos kauppias on täällä, niin voit sanoa mulle mormi äijä. Kauppias, mä oon aika varma, että sä oot täällä jossain. Eiks täällä mukaan oo kauppias? Mun mielestä mä oon niinku nähnyt täällä kauppia joskus. No ei näköjään sit väkisin mulla kuitenkaan. Ei mulla väkisin kuitenkaan, tiiäksä. Mä haluan vielä käyttää mun riftokalaa, bro. Toi riftokala on aika tärkeä. Mut kelatkaa, toi pystyy stackkaa 2 kappaletta. Vähän niinku Rift to go the way back. Noi tulee olemaan niin OP. Jengi menee kalastamaan ihan sikana. Kalojen lisäksi, tottakai, kuten näitte äsken tuossa alussakin. Tossa näin, joka on... Okei. Paljon toi, täällä oli ihan sikan rahaa. Tehdään pesarilla mitään. Loki pesari maistuisi, mutta en mä jaksa ottaa. Mä pelaan ARM mieluummin. Mut joo, kuten tässä alussakin näitte, niin mä pystyn niinku tavallaan ostamaan kauppialta sellaisen bountyutun, jossa mä voittaa rahaa, joka antaa mulle myös tavallaan wallhackit. Tai siellä, että mä näen, että missä sijainnissa on aika... Että mappissa mä näen sellaisen pienen alueen, missä se mun henkilö on, ketä mä targettaan. Niin se on sitten helpommin lähteä niinku tavallaan puskeen jengiin. Et tiiäksä, mun mielestä on aika hyvä lisäys tähän. Koska sanotaan, että sä oot jossain täällä ja se menee John Wickin luo, se antaa sulle bountin, niin se antaa sulle lähimmän ihmisen mun mielestä. Kaikki riftit muuten täällä on mennyt pois. Tää on vähän niinku mennyt takaisinpäin, tieksä. Takaisinpäin keissantuu. Mut joo, puhutaan vähän nyt pumpuista, koska pumppu on Fortnite ykkösase ja valitettavasti pumppu on nyt poistunut pelistä kokonaan taas jälleen kerran. Mä en tiedä miksi Fortnite tekee tälle, mutta se toi niinku ihanan tilin takaisin, tuot niin paljon hyviä asioita tähän peliin. Oliko pakko veli vohu, eli poistaa myös se asia, mitä kaikki rakasti. Okei. Aika moni on myös sitä mieltä, että se pumppu oli niin, kun sillä spasilla se pystyttää 200 päähän, niin aika... Mitä vit? Joo, nähdään bro. Nähdään bro, mitä nää on? Bro, mitä nää on? Paljon meillä on HP, tai mitä näitä saa? Ai, et mulla on pakko tappaa nää, meillä on pakko kokeilla, mikä nää on. Mulla on... Yksi jäi. Nää on guardeja. Nää on jotain niinku tollasii... Mitä nää on? Okei, mitä vitsi nää puu kovaa. Ai, et mä en nää tyyli jää näille vielä. Mitä nää antaa? 10 kolikkoa. Nää ei anna edes mitään, 10 kolikkoa vaan. Okei, että älkää ikinä paisatko noita, jos te näette noita, bro. Mitä vitsi, nää ihan tyhmiä. Okei, mulla ei ollut kyllä AR-ammoja enää, mä saan tällaisen aseen. Rakkaat katsot, mikä tossa oli järki? Nää vähän niinku nää gängiläiset joskus veivää, kun muistatteko? Onks tässä joku juttu, että pystytään tehdä mitä ei? Siis toi oli kyllä todella outo fightti, bro. Oudoin fightti, missä mä oon ollut varmaan mun elämäni aikana. Tossa ei ole mitään järkeä. Ois luullut, että ne olis antanut jotain niinku myyttisiä aseita tai jotain tollasia. Aika outo. Nyt kun normipumppu on poistettu, niin meillä on tällä hetkellä taktikallinen charge tällä hetkellä pelissä, mutta me nähtiin meidän trailerissakin. Season 5 trailerissa, että meillä on tulossa Dragon Shotgun, mitä me ollaan kaikki odotettu. Dragon Shotgunin lisäksi me ollaan saamassa jossain vaiheessa tätä seasonia Double Barrel takaisin tähän peliin. Se oli tosi monen lemppariase. Olin sanomassa myös siitä spasista silloin, että aika monen mielestä, komppipelan mielestä, se oli sellainen aika niinku ei ollut tiiäks niin skill-based, eli ei vaatinut paljon taitoa. Talk. Katsotaan mitä tämä voi antaa mulle. Shield mushroom, mä voin... okei. Okay. Mä voin ostaa täältä 5 sientä. Okei, okay, tää voi tehdä mulle campfirein. Consume a mushroom. Consume an apple. Hire a bush ranger. Okei. Okay. Hei!
Mä nyt ostin tän tavallaan. Et mä ostin ton äijän. Vai ostinko? En ostanut vielä. Kyllä mä haluaisin ostaa sitä vielä. Jena. Higher. Higher. Noni, nyt se on mun kaa, bro. Tuu, bro. Mä oon sata. Noni. Mun tiimiläinen, bro. Älä kuole muuten. Kyllä mä riftaa tota muuten. Bro, mä tuu pitää riftaa, bro. Sä oot niin bambi. Ja mentiin riftillä. Seuraa mua, Big Man. Osaaks toi seurata mua? Ei, mä maksun 100 kultaa tosta bammista, se ei osaa seurata mua. He, ehkä se ei ota stormidamage, eikö niin? Ehkä se tulee jossain vaiheessa takas muun. No on vähän samoin kuin noin Starkibotit. Mutta ne maksaa aika paljon tällä hetkellä. Kyllä se tulee. Okei, nyt kun me ollaan täällä, niin mä haluan ottaa myös teille yhden kikan. Kun tää keskimappi on nyt täynnä tällaisia niinku hiekan tapasta juttua, aavikkoa. Niin jos te ootte seisotte tässä liian, tai siis tarpeeksi pitkään, tässä on muuten 4 jäljellä. Jos te seisotte tässä hiekassa tarpeeksi pitkään, niin te menette alaspäin. Ja te voitte mennä piiloon näköjään. Ja te menette ihan sika nopeesti tälleen. Okei, tätä mä en tienny. Että voitte mennä ihan sika nopeesti tälleen ilman, että joku voi ampua sua. Mä en tiedä, miten tää jos joku ampuu sua, miten se toimii. Ai, mun kaveri muuten taisi kuolla. Mun kaveri muuten kuoli jonnekin tonne. No, unlucky. Voisin ollut tietää, miten paljon sitä kedamakee. Mut kelatkaa tätä. Sitten jos te haluatte pientä poppaa, niin te menette tälleen vaan. Sitten kato. Ootte tässä vähän aikaa, sit poppaatte vaan. Menette ihan sika nopeesti eteenpäin. Pystyn mä aimaa tässä muuten. En pysty. Tossa näin jää. Hei chatti, tää on sika makee. Tää lähtee varmaan pois, kun me ollaan vedessä. Joo. Toi oli tosi kova juttu. Musta tuntuu, että kukaan teistä ei vielä ainakaan, tai harva teistä vielä ties tota. Tästä tulee John Wick mieleen ja tän John Wick ase. Koska tää season on Mandalorian seasoni, se tarkoittaa vain yhtä asiaa, että me tullaan saamaan Mandalorianin myyttinen ase tai eksoottinen ase. Ja jetpack jossain vaiheessa, ellei se ole nyt jo pelissä, ainakaan mä itse en oo nähnyt sitä. Mä kuulin jotain täällä ehkä. En kuullu. Musta tuntuu, että joku on tässä maanalta jotain. Juulan on RPG, mutta miten mä kuulin, että RPG oli poistunut? Me käydettiin äsken ton Rift Flopperi äsken, mutta voisin vielä sanoa sellaisen jutun, että toi Riftukala toimii samalla tavalla. Se toimii samalla tavalla kuin Rift to Go, eli kun mä käytin sen, niin sinne alas ja sellainen Riftiportaali tavallaan. Siis tätä äijää just syötiin, bro. Tätä äijää safkattiin erittäin pahasti äsken. Mä en halunnut vaan tappaa sitä vielä. Laita alas kommentteja, jos mä unohdin sanoa tässä jotain asiaa, mitä sä tiesit, koska mua kiinnostaa. Ehkä mä unohdin sanoa jonkun asian teille. Ui vitsi. Juu, tällaisia aseita mä halutaan, bro. Juu, ehdottomasti tällaisia aseita mä halutaan, bro. Tää on joku Bambi. Toi on legit joku bam. Tää näyttää hyvältä pelaajalta, mutta se ei tunne mua. Hei, tapetaanko tää uudella meidän uudella AK:lla, bro? Yksi, oi vitsi. Paljonkaan tää tekee päähän nämä kee. Bro, jos sä tiputat mut, niin kai mäkin tiputan sut sitten. Big man. Mä poppaan tän. Big man. Kokeile ensi kerralla osuu sillä, big boy. Oo. Toi yritti tiputtaa musta, mutta se tippui ite just. Bro, et sillä, mulle, miten tulee aarammoa, bro? Eiks tässä pelissä aina aarammoa, tai mikä tää juttu on? Meillä on myös tullut heavy sipu. Tää niinku Bambi pelaa legit. Bro, tää on mun ensimmäinen voitto, niin me saadaan myös voitto Amberilla tän jälkeen muuten. Bro, tää oli kyllä niitä old played kun ollaan voi. Mut hei, siis on ensimmäinen voitto tähän videoon vielä tästä näin chillisti. MP mun skini muuten, Fortnite Crew skini. Käydään hei vielä tähän katsomassa, että minkälainen on meidän voitto sateen varjo. Katsotaan minkä näköinen se on. 100 V-buksia ja sitten nice Bountybrella. Nice, tää on hei ihan sikamakea.
Bountybrella. Toivottavasti mä kerron sulle jotain, mistä aikaisemmin tiennyt. Me nähdään ensi videon parissa, joka tulee varmaan huomenna. Se olisi biisillä. Muista käyttää itemisopistokki tässä koodia ja seuraava Instagramissa. Se olisi biisillä. Moro!